Morjesta vaan. Me ollaan päästy Katariinasti Dohan lentokentälle. Mukava 35 lämmintä tässä näin, että mukava raikas tuulahdus vaihtelua Suomeen. Ja olisi jo tosiaan tarkoitus pitää pienimuutosta videoblogia tältä reissulta, että katsotaan nyt minkälaista materiaalia saadaan tuotettua ja katsotaan kun päästään määränpäähän joskus, mutta että tästä se etenee. Okei, ollaan Nepaliin saavuttu ja täytyy vähän katsoa tässä tunnelmia. Nyt seikkaillaan täällä keskustassa, niin kuvataan vähän sitä settiä. Joo, kyllähän tämä tästä mukavasti menee. Kuvataan mitä täällä tapahtuu. Niin Nepalin katu ja lepposaa meininkiä. Aika rauhallista täytyy sanoa, että on maanantai ja 3-4 kello ja ihan hulluna porukka. Kattokaa itse miltä näyttää, mutta tää onkin joku syrjäkatu, mutta lepposta meininkiä. Eipä tässä. Hengailemassa Basmati-temppelillä. Temppeleitä joka puolella ja tässähän joen varressa tyypit poltetaan roviolla ja sitten heitetään tuhkat jokkeen jälleen syntymisen toivossa. Niin siinähän se tuo valkoinen talo tuossa edessä, niin se on vähän niin kuin saattopoti. Siellä ne sitten viedään sinne odottaa, että kun ne on kuolemassa, niin ne kuolee sinne, niin pääsee sitten suoraan lähelle tuohon hautapaikalle ja sitä rattaa.
kyllä leppusia pikkukavereita. Täällä ne opinat vaan hengailee opinatemppelissä. Lepposta opina elämää. Sekarang ni ada ni. Ayo,